Terve kaikille pitkästä aikaa, melkein vuosi edellisestä vaellusvideosta aikaa, niin lopultakin päässään sitten asiaan. Nyt ollaan reissussa ja lähdin tuossa hetki sitten tuosta Luomusojalta, eli läheltä Karikasniemeä tänne Paistunturien suuntaan hiihtelemaan. Huhtikuun 10. päivä ja keli on muuten ihan hyvä, mutta tosiaan on satanut vähän uutta lunta tohon ja on tuossa nollan kieppeillä lämpötila, niin se tahtoo olla vähän raskasta hiihtää ja vähän tartahtelee välillä suksen pohjaankin. Mutta ei siinä mitään, mulla on teltta ja niin kuin ennenkin kaikki kamat mukana tuossa ahkiossa ja hiihdellään sinne minne sinäkin päivänä voimat riittää ja nautiskellaan se mitä pystytään. Tässä aloin ensimmäiselle tauolle. Tuossa on tuossa reitillä, kun tänne tullaan, niin yksi aika armoton ylämäki, semmonen serpenttiini. Siinä joutuu aina aika lujille tuon ahkion kanssa, mutta onneksi noilla nousukarvoilla siinä ei sillä lailla ole muuta ongelmaa, mutta nythän se alkoi tarttua aika rajusti se lumikin pohjiin, että piti tuossa jo putsailla ensimmäisen kerran ihan kunnolla että suksen pohjaa. Hörppään tuossa kupiin jotakin kuumaa ja haukkaa jotakin. Ja tästä on jokunen kilometri vielä Luomusjärvelle ja varmaan lähden sinne Luomusjärven länsipuolelle jonnekin nousee pikkuhiljaa ja kattelee sieltä sitten leiripaikkaa ja sään ja kelin mukaan tee sitten jatkopäätöksiä. Puoli levyä suklaata päivälle, niin täytyy muistaa yrittää syödäkin näitä pois. Järvelle alko aurinko paistamaan. Saa nähdä kuinka kauan paistaa, mutta on se mukava tässä hetken. No niin, se olisi ensimmäisen yön koti pystyssä. Tuossa sateeli aika rajusti räntää hetki sitten. Nousin tuolta Luomusjärveltä, niin märkää räntää, että se kyllä ihan kasteli. Mutta nyt pilkisti pikkusen taas aurinko tossa. Aika lailla sama paikka kuin on ollut pari kertaa aikaisemmin. Naukuaivin autiotupaan tossa, olisiko 4 kilometriä ehkä tonne. Mutta tässä on oikein mukava paikka ja tosi paljon lunta ja älyttömän kova hanki tässä. Niin nyt sitten aletaan laittaa tavaraa sisään ja asettuu pikkuhiljaa kodiksi. En tiedä, ei ole hajuakaan paljon kelloa, mutta iltapäivässähän vasta mennään. Kerkeä vaikka päiväunet ottaa vielä ennen iltaa. Tässä on tätä perusleiritoimintaa, eli kauhotaan lunta tähän kattilaan ja sulatellaan. Mulla on nyt tää bensakeitin tässä tohisemassa ja mukavasti tulee lämpöä samalla tähän telttaan. Ei täällä nyt kylmää oo, että tuuleskelee aika reippaasti, mutta se on hyvä vaan, niin ei tuu kosteutta telttaa ja happi riittää. Täällä on monot täällä katossa kuivumassa ja niin se vaan. Yksikin tyyppi saa 3 hengen teltta ihan täyteen, mutta tämmöstä tämä yksikseen on, niin on mukava vähän levittäytyä. Mulla on tässä tuossa absidissa laatikossa kaivoin tuolta metrin syvyydestä sitä vanhaa kiteistä lunta. Siinä on tosi hyvin vettä, niin sitä ei tarvi ihan älyttömästi lappaa tonne. Aina mukana tämmönen valmiiksi katkennut kauha kotoa, niin tästä on tullut mun lumikauha sitten. Kohta aletaan ruoan laittua. Jaha, se alkais taas olemaan ilta ja ensimmäinen vaelluspäivä on pikkuhiljaa takana. Aika kova tuuli nyt tuolla ulkona.
Muuten kyllä ihan hyvä sää, aurinko vähän paistelee ja tuota uutta lunta nyt tuo tuuli kuljettaa tuossa sen verran, että meinas tuonne tuulen puolen apsidiin alkaa kertyä sitä tuota. Vähän reilummasti piti vähän laittaa liepeitten päälle lunta ja sulkea pikkusen noita pienemmälle noita ilmanottoaukkoja. Joo, tänäänhän oli semmonen ihan peruspäivä, tultiin autolta siihen sitä telkkauraa siihen Luomusjärvelle ja siitä sitten järven yli sitten ja pikkusen nousin tähän tosiaan tähän ensimmäiseen rinteeseen. Nyt on vähän semmonen kuivempi tai tommonen ei niin semmonen märän tuntunen tuolla ulkona, mutta kylmähän täällä ei kyllä ole, että huomiselle on luvattu sitten yöllä jo vissiin alkaa, että lumisadeetta koko päivä, että saa nyt nähdä sitten, että kuinka paljon sitä tulee ja toivottavasti tuo tuuli vähän rauhoittuu kuitenkin tässä yön mittaan, ettei sitä ole sitten ihan joka paikka täynnä. Huominen on vähän semmonen työpäivä sitten, jos lunta sataa, että ihan aamusta alkaen, niin tuo eteneminen on aina nollakeli ja uusi lumi, niin se on ihan arvotus, pääseekö sitä mitenkään. Mutta mennään sinne, minne päästään. Niin, huomenta. Yöhän oli aika hurja se. Alkoi silloin illalla tuulee ihan tosissaan ja työntää sitä tuiskulunta sinne telttaan, apsidiin ja teltan, sisäteltan ja ulkoteltan väliin. Ja paukutti niin perhanasti koko, melkein koko yön, että aamu josta alkoi vähän rauhoittua. Te hiihteli, kun sieltä pääsin lopulta liikkeelle, niin vähän naukuaivin autiotuvalle. Tähän olikin melkein 5 kilsaa vielä matkaa, että tässä pikkusen haukkaa evästä. Jatkan tästä, kun on hörpännyt ja syöpässyt, niin yritän sinnitellä tuonne akukammin suuntaan ainakin, että tässä pihapiirissä meni kyllä tosi huonoksi taas hiihtokeli, mutta ehkä se tuolla aukialla vähän on tuota. Tuolla ylhäällä nimittäin oli ihan hyvä hiihtää kyllä, että paitsi että siellä vähän tuiskutti tai tuli lunta, että piti pitää tämmösiä aika lailla silmillä, että näki jotakin eikä lentänyt lumikiteet silmiin. Vitsi, et on lämmin. Yhtäkkiä tuli ihan tyyntä. Täällä ei tule yhtä. Pari astetta lämmintä ja aurinkokin ihan pikkusen pilkahti äsken. Tosi hankala näkyväisyys, kun ei oikein vittisi aurinkolaseja laittaa, kun menee niin tummaksi ja yrittänyt sitten näillä laseilla vähän avittaa, niitten kanssa tulee vielä kuumempi. Vitsi, tää on kyllä niin mahtava, kun tää naukuaivin jälkeen aukeaa tämä tunturi tämmöseksi, missä on siellä täällä pikkukoivuja ja ihan mieletön hankikanto tässä. Seuraalen tällä hetkellä tota tikotettua huoltokelkaa uraa. Tuossa jonkun matkan päästä sitten täytyy lähteä tonne vasemmalle. Hiljasta on ja kuuma. Joo, tultiin akukammille. Ulkona on surkea sää. Märkää räntää tulee taivaalta. Ei mitenkään onneksi kauhean kova tuuli ole, että semmoinen aika mieto. Muuten ihan hyvä hiihtosää, että vähän raskastahan se on, kun märkää lunta on tuossa hangen pinnassa, niin vaikkei se tartu pohjiin, niin se on kuitenkin hidastaa matkan tekoaika. En tässä syöpäse, kun ei tässä ole kuin pari kilometriä sitten söin lounasta, niin tuolla maastossa. Niin hetken tässä huilaa ja sitten hiihtelen tonne Luoteen suuntaan jonnekin, niin semmosen
en varmaan kilometriäkään, niin katselen semmoisen jonkun kivan telttapaikan ja ei muuta kuin teltta pystyy. Että vähän tuo sää on vähän masentava, mutta kyllä sitten kun se systeemi saa siellä kondikseen, niin sittenhän se on taas ihan juhlaa. Että sitten voi ottaa taas vaikka ne päiväunet. Hyvää huomenta. Ulkona sitten tuulee ja tulee aika jonkun verran tuota luntakin tuossa vähän niinku ihan vaakatasossa, mutta on siellä sen verran inhottava sää, ettei tässä ole mikään kiire tuonne kyllä syöksyä. Juopasin pari kuppia kahvia ja söin yhden leivän, mutta tuota ei tässä tosiaan, niin minä voi kerta mikään pakko, niin en tuonne mitään järkeä lähteä tuonne avotunturiin tässä säässä. Se on pelkkää kärsimystä koko homma. Kuivatella tässä vähän makuupussia tällä orrella. Mulla ei ole nyt ollut niin lämpimät yöt, niin en ole käyttänyt kuin tätä ohuempaa untsikkaa. Hyvin silläkin pärjän. Eihän tässä sillä lailla ole hyvin ruokaa ja bensaa ja kaikkia. Muutoksia voi joutua tekemään näin, varsinkin talvivaelluksella. Tää on ihan arkipäivää. Ei pidä härkäpäisesti varsinkaan yksin yrittää, kun ei ole pakko mennä. Tosi kova tuuli ja erittäin kylmä tuolta luoteesta. Mutta eihän sitä auringonpaisteella voi telttaakaan jäädä makoilemaan, niin pisti kamat kasaan ja lähi hiljalleen tuonne ylöspäin. Että josko se illaksi sitten tyyntyisi siellä, saattaa olla aika nätti ilta tulossa, jos tulee kylmä yö ja aurinkoinen ilta, niin se voi olla tuolla ylhäällä aika makiat maisemat ja nautiskella siellä, että mennään nyt jonkun matkaa ainakin tänään, niin ei jäädä tuohon samaan koivikkoon pykimään enää, turhaako hieno keli muuten. Kuivitunturin huippu, eli sehän on tämä alue korkein tunturi. Ja mä oon sitten menossa tuonne suuntaan. Eli siellä on kartta nimellä Paistunturit, on korkeimmat tuolla. Siellä ei ole kyllä käytännössä puuta enää missään tuolla. Että katsotaan, jos sieltä löytyisi joku näppärä leiripaikka vielä ensi yöksi. Niin aika hurjahan täällä on, kun täällä ei ole niin minkäänlaista suojaa missään, mutta tavallaan se on se fiilis, tulee juuri siitä.
Aika makia paikka. Harmi, että sää on pikkusen tämmönen, aina kuin lumisateinen, tavallaan aika kirkasta, mutta pilvet on tässä nyt matalalla ja vähän ripsii lunta, niin se tämän maiseman vähän peittää meiltä. Tässä on nyt Leaksakoahti, tosi iso semmonen avojänkä, iso suo, ja se on täällä korkealla puuttomien tuntureiden keskellä. Tuolla on paistunturit tuolla ja kuivin tunturiryhmä on sitten tuolla puolella. Ja mulla on huomenna tarkoitus tästä hiihellä sitten tuonne pohjoista kohti läpi tämän ison jängän ja sitten kääntyillä hiljalleen tuonne itää kohti, kun tämä tunturialue tässä lähtee tai tuu alaspäin. No 3 vuotta sitten hiidin tästä ekaa kerran. Silloin oli aurinkoinen sää ja tosi kova myötätuuli, niin eihän mä tähän malttanut mihinkään jäädä yöksi. Että vähän painelin menemään tonne toiseen päähän ja sieltä sitten löysin vasta yöpaikan itselleni. Nyt oli jotenkin aika raskas, kun oli tosi kova vastatuuli silloin aamupäivällä, niin hyvissä jo iltapäivällä sitten jäi jo tähän, että ei mulla tullut tänään varmaan joku 7,5 kilsaa matkaa, mutta välillä on hyvä ottaa semmonen, että se loppuu pari tuntia aikaisemmin, että otin ne pienet torkut tänään tossa. Silloin paistoi aurinko mukavasti, teltassa oli niin ihanan lämmintä. Odotin, että olisi illallakin ollut aurinkoista, mutta saa nähdä, vieläkö tulee. Elämäni ensimmäinen geokätkö. Sain eilen kaverilta, joka täällä työkseen pyörii, 2 kuvaa, että siellä on sulle palkinto. Toisessa oli kuvakaappaus kartasta ja toisessa oli purkin kuva. Periaatteessa olisi eilen pitänyt jo yrittää tulla tänne, mutta sehän oli moottorikelkalla pöräyttänyt tänne ylös, niin eihän minä nyt ole ahkiokas jaksanut. Sen verran tämä kuitenkin kiinnosti, että tänä aamuna suuntasin tänne päin ja jätin ahkion tuohon alemmaksi ja tuli tähän huipulle ja sieltähän se kätkö löytyi. Vähän jäässä
jäässä taitaa olla, mutta eiköhän me tää illalla sulaksi saada. Täällähän se reissukaveri uskollisesti otteli. No niin, huomenta kaikkien kaljahakureissujen jälkeen niin porukalle. Voiko ihanammin päivä enää alkaa, enkä tarkoita sitä kaljaa. Onhan nämä maisemat ja sää on aika mahtava. Kiiruna pariskuntaa tuossa koitin kuvailla ja ne veti mua höplästä, mutta sain mä nyt jotakin ihan pientä vangittua kameralle. Viime yönä kiiruna koiras äänteli siinä mun teltaa ympärillä monessakin kohtaa. Toissaivinähän taas oli se riekkoporukka siinä. En oo kovinkaan usein paremmissa paikoissa kahvitellut. Se kameran takana tuolla on kuivin huippu, näkyy tuossa ehkä parin kilometrin päässä. Tuolla on se avojänkä, se leakse kohti mun selän takana. Enkin semmoisen suunnitelman muutoksen, että en meekään sitä mitä menin silloin viimeksi, vaan katsoin, että tässä on tässä kuivin pohjoispuolella on hauskan näköinen kuru. Kuru, mikä on varmaan ihan mentävissä, niin mä menen sitä tonne tän tunturiryhmän niin kuin itäpuolelle ja lähden sitten tonne pohjoista kohti sitä puron vartta ja katselen sieltä pohjoisempaa sitten seuraavan yön leiripaikan. Kilsoja mä en oo paljon kerinyt tähän tulemaan, mutta meni aikaa ton geokätköilyn ja kirunakuvauksen ja kaiken maailman maisemakuvauksen kanssa, että ajattelin pitää tässä jo ensimmäisen tauon. Mulla on päivärepussa aina kaksi tämmöstä isoa termaria kiehuvaa vettä. Ja sitten on murukahvia, teetä, suklaata, sokeria, valmiita leipiä tai hapankorppuja tai jotain karkkia. Mulla on tämmönen päiväpakkaus, missä on yleensä vähän liikaakin kaikkea, mutta se on niin tosi helppo sitten alkaa tauolle, että otat vaan termarit ja rasian esiin ja termarikupista juomat. Ja eilen esimerkiksi oli niin armoton tuuli siellä, kun tuli sitä ylämäkeä, että siinä ei kyllä mennyt montaa minuuttia, kun mä tauostelin siinä. Niin tempasin leivän ja mustikkakeittoa siinä. Nyt ei ole hätä mihinkään, jaksa laittaa sun tuvatakkiin päälle, kun on niin hieno ja sutkot nätti ja lämmin sää. Että semmoista tänään.
näyttää aika hurjalta. Ei uskalla ainakaan kuvata laskuaikana. Hui, kauhea, kun oli pelottava mäki. Ei alhaalta näytä paljon miltään, mutta... Eihän se muuten, mutta tuo hemmetin ahkio sieltä pitäisi saa ehjänä eteen pysyä kanssa. Yksi vaihtoehto oli tulla kävelemällä, mutta kuitenkin katsoin, että siinä on mahdollisuus laskea kautta aurata kautta tampata alas. Niinhän sitä sitten tultiin ja ehjänä on pysytty sekä kamppeet että mies. Nyt näyttää sitten, että vähän loivenisi tässä tuonne alaspäin ja sitten jossain vaiheessa lähdetään kartaan vasemmalle, eli tuonne kohti pohjoista sitten. En tiedä, onko niitä parempia lounaspaikkoja, mutta kyllä mulla ainakin oma kategoriaa menee sinne top kolmoseen varmaan. Tuolla näkyy se mäki, mikä äsken tultiin alas. Tässä tulee jännä kakka jo melkein, mutta ei ihan. Mutta jännä tuossa ihan tässä vieressäni saukon jäljet täällä ihan avotunturissa. Taitaa olla Kosio matkalla, ei se muuten täällä vesien äärestä näin kauas tule. Me ollaan nyt tässä niin kuin Kevon luonnonpuiston rajalla justiinsa. Täällähän saa liikkua talvisin melkein joka paikassa. Että oliko tuolla kanjonissa joku rajoitusosa, mutta muuten niin kuin luonnonpuistoalueella suksipelissä voi talvella hiihdellä ihan vapaasti. Niin, tuossa oli taas vähän havaintoesitystä siitä, miten tämmöinen tunneliteltta on niin kuin näppärä hangelle pystyttää, että sitä ei todellakaan aleta kaivaa mihinkään, vaan poljetaan vaan, jos tarve vaatii, niin vähän tätä hankea kovammaksi ja tasaisemmaksi. Sitten se kiinnitetään noilla suksilla tuolta tuulen puolen päädystä ensin, rullataan auki ja kiristetään kaaret, sitten se nostetaan pystyyn ja kiinnitetään vaikka noilla kahdella sauvalla sitten tuolta toisesta päädystä.
sitten sen jälkeen, kun se on kiristelty kaaret ja muut paikalleen, niin sitten se tietenkin kiinnitellään vielä näistä tuulinaruista. Eli mä oon käyttänyt nyt kaikki sauvat, mitä mulla on, varasauva ja kaksi sitten noin sukset. Sitten mulla on 4 tämmöistä puolikasta aurauskeppiä. Ja koska ihan ei riitä, niin mulla on vielä sitten tämmösiä lumikiiloja. Näitä on itse asiassa 10 mukana, mutta 3 mä oon nyt vaan tarvinnut. Elikkä mä en käytä tätä samalla lailla sillä perinteisesti, että mä upotan tän tonne, koska se on kuitenkin niin liukas, että se ei oikein taho tulla hangessa. Mun mielestä ainakaan pysyä, ellei se sitten ole tosi pitkä. Vaan mä oon tähän keskikohtaan laittanut narun ja sitten tämmösen klipsin. Ja tää klipsi kiinnitetään tohon naruun, tämä poljetaan sinne syvälle ja poljetaan lunta tiukkaan päälle, niin se ei sieltä tuu. Se pitää seuraavana lapiolla kaivaa, että sen saa pois sieltä. Nää on ihan näppäriä, että tekee tämmösen lenkin siihen. Sittenpä se on valmis asuttavaksi. Ei hirveän huonot maisematkaan, että Norjan puolen raastikaissa tunturit näkyy tuolla taivaanrannassa. En tiedä näkyykö ne videolla, mutta tuolla ne kuitenkin on tossa noin. Tämmönen maisemakonttori, että vilkasin ennen kuin aloitin pystyttää, niin vielä Norjan sää ja se näytti niin kuin hyvin pientä tuulta. Sekä tuolta lounaasta että pikkusen idän puolelta tuolta, että ihan muutama metriä sekunnissa. Et ei pitäisi olla, vaikka ollaan aukealla, niin uskon, että tässä ei ole nyt mitään hätää. Ja onhan meillä hyvä teltta ja hyvin kiinnitetty. Tämä on mahtava paikka. Taisin viime keväänä puhua siitä etuoikeutetusta olosta, mikä on muutaman kerran vuodessa, niin kyllä tänään on yksi niistä taas. Se on mieletön keli ja mahtavan näköinen maisema ja aivan hiljasta, ei ketään näy missään. Aurinko sopivasti paistelee, naama helottaa. Kaikki on hyvin. Se on syöpäsi ja tiskasi ja täydellinen teltapaikka. Ei kai siinä kuin ilta puuhii. Jos jaksaisi valvoa sen verran, että näkis auringonlasku, mutta voi olla, että ei jaksa ottaa. Huomenna päivä uusi, lähdetään sitten pikkuhiljaa kotiin ja kohti tästä käännytään kohti etelää. Ja katsellaan minkälaista säätä ja maisemaa huomenna. Hyvää huomenta. Tää on erämies taas yhtä yötä vanhempi. Ulkka on pakattu ja matkaa tehty jo jonkun aikaa tässä. Kerran justiin tätä matalaa loivapiirteistä roaveaivia, minkä pohjoispuolella olin viime yön. Matkalla kohti kuivin autiotupaa tai mikä siellä nyt sitten odottaakaan. Ilmeisesti jonkunlainen rakennustyömaa, mutta käyn ainakin vilkaseen, miltä siellä näyttää. Aamusta paistoi oikein nätisti aurinko, mutta nyt se meni sitten vähän pilveen, mutta ihan hyvä. Se oli tosi kuuma. Mä ajattelin, että menee ihan vesikeliksi ja pitääkö täällä vähentää vaatetta. Tämmöstä täällä nyt on vähän harmaata ja valkoista. Mutta hiihtokeli on oikein hyvä. Joo, hiihtelin tähän kuivin autiotuvalle ja tähän on laitettu lukkoon tänne. Ollaan tekemässä uusia, varmaan ihan kokonaan uusia tupia. En tiedä, puretaanko tää sitten täysin tää vanha vai mitä tälle tapahtuu, mutta jossakin kuulin, että vähän samantapaista elementtirakentamista oltaisi tekemässä, kun Rautulammelle tehtiin niitä uusia tupia, niin jotain samantapaista. Ja myös ehkä jotain metsähallituksen valvontatupaa tänne ja semmoista, että saa nähdä mitä tulee sitten loppujen lopuksi, mutta tänne nyt ei enää pääse sisälle.
työmaa-alue. Täältä on kyllä työntekijät lähtenyt jo pääsiäisen viettoon varmaan viime viikolla. Nyt on kiiras torstai. On täällä mahtavat maisemat täällä kuivilla, että tosta menee semmonen kuru, mitä pääsee tonne länsipuolelle näitä, ja kuivin huippu jää niin oikealle sinne pohjoispuolelle. Että siitä menin yhtenä vuonna toiselle puolelle semmosessa sumuisessa tai pilvisessä säässä, että siellä ei kyllä nähnyt kuin 50 metrin päässä olevan kiven noka aina välillä. Mutta nyt täytyy sitten päättää, että mihin mä tästä jatkan. Että alkoi tarttua niin hemmetisti suksen pohjaa tuossa viimeisen puolen kilsan aikana, että täytyy ainakin ne puhistaa. Että katsoa sitten, että mihin tästä pääsee. Aika makia keli. Keventää vähän pipoa. Lippalakki voisi olla aika hyvä nyt. Lähdin tuosta kuivikämppätyömaalta tätä tikotettua huoltouraa nyt sitten tänne etelän suuntaan. Ja tästä meni yksi kelkanjälki. Sen jälkeen kun olin putsannut ne sukset, niin lähdin sitä kelkanjälkeä menemään. Ja kun se on varmaan eilen ajettu, niin se on sen verran jäinen, että se ei tartu toi kokkarinen lumi pohjiin, mutta nyt sitten on valinta, kun se lähtee tonne ylös oikealle, ja mä en nyt sinne halua mennä, kun on siellä ollut jo, se menee sinne Akukammin suuntaan jonnekin, ja tikotettu tikkaura menee sitten tonne vähän vasemmalle auringon suuntaan. Ei kai se auta, kun lähtee tohon umpiselle, ja menee minkä menee, ja ei mulla ole tarkoitus muutenkaan enää hirveän pitkälle. Jos nyt vielä pari kilometriä pääsis, niin sekin olisi jo ihan hyvä. Että mennään vaikka kävelemällä sitten sukset jalassa. Jos ehkä niin kuin tämän harjanteen eteläpuolelle pääsis, niin se voisi olla ihan jees ja sinne teltta sitten. Mutta ei liian kauas, ettei käy niin kuin 3 vuotta sitten, että sitten mä huomenna illalla jo kotona. Ollaan siinä Tunturiselänteen satulassa, mistä lähdetään laskemaan sitten tuonne eteläpuolelle. Kohti naukuaivia ja myöskin kotia. Tuolta on aikamoinen nousu. Se on onneksi tosi loivaa, että se on ihan niin kuin siinä ei joudu sillä lailla ponnistelemaan. Mutta onhan sitä siinä varmaan monta kilometriä. En ole kattonut koskaan mittarista. Mutta saa sitä tulla sieltä. Saa nähdä, minkälainen tuo eteläpuolen rinne sitten on, kun siihen aurinko porottanut, että onko kohta paakut suksen poissa. Mutta ei se haittaa. Mä pikkusen lähden tonne idän suuntaan loivasti laskeutuu. Kattelen sitten jostakin, jos löytyy sen verran tasasta, että laitan siihen teltan ja alan nautiskelemaan. Noniin. Onko helpompaa retkiruoka? Kuivattu jauhelia, vihannekset valmiiksi maustettu, perunamuusijauhe sekaan ja voita kautta oivariinia ja ei kun syömään. Korkeintaan pieni suola, jos siltä tuntuu. Samahan onnistuu kasvisversiona soijarouhe, vihannekset, pavut, valmiiksi maustaminen kotona. Joo, miksi sen pitää aina olla niin vaikea? Tästä se on näppärä vesi ottaa. No niin, se alkaa tää 5. vaelluspäivä olla nyt pikkuhiljaa taas siirtymässä sinne muistojen joukkoon. Tää oli vähän semmoista siirtymistä, mutta ihan mukavaa semmoista. Että aamulla oli tosi helppo se ensimmäinen 8 kilometriä sinne kuivin kämpälle.
Näin helppo suunnistaa, en katsonut karttaa kertaakaan. Seuraavaa sitä isoa, siinä oikean käden puolella olevaa tunturijonoa. Ja vasemmalla on iso, valtava avojänkä tai semmoinen alue siinä. Ja sitten siitä tultiin se 4,5 kilometriä ehkä sitten sen jälkeen tänne, missä nyt te ollaan. Että aika lähellä samaan paikkaan, missä 2019 olin vähän niinku tuonnempana. Tässähän on ihan täysin avotunturia, että itse asiassa niin tässä on tonne Fjellujoelle tonne alas kun laskeutui, niin siellä on puita, mutta tässä ei oo oikeastaan mitään. Joku pikku katajikko tuossa vieressä. Mutta hiljasta on, että huomenna on tosiaan pitkä perjantai, että saa nähdä onko tuolla sitten lähikämpillä tulossa pääsiäiseksi hiihtelijöitä, että niissähän monesti on Naukuaivilla ja Ruktajärvellä ja porukkaa. Että tuskin huomenna näen ketään, se on melko varmaa. Joo, mutta tuossa niinku kuvasin pikkusen näitä telttapuuhia, ruoanlaittoa ja tiskausta ja veden keittämistä, niin ei se sen kummempaa. Keittimen kanssa täytyy olla varovainen, mutta kun sitä oppii käyttää niin, ja tuntee sen käyttäytymisen, niin eihän tää on niinku, tämähän on silkkaa nautintoa. Nyt jäin tähän kuvattavaksi, tähän telttaan istuskelemaan, kun siinä on aika kylmä tuuli siinä ulkopuolella, niin en viitti nyt tulla sinne paleltuun. Samalla näette niin kuinka mukava tässä on istua, kun mä kaivan tähän niin kuin jaloille tämmösen 1,5 metrin syvyisen montun. Montu, niin tässä voi ihan istua ihan normaalisti. Tuleminen ja lähteminen on helpompaa teltasta, kun siinä on tämmönen. Ja tässä on tosiaan vieressä se laatikko, mikä on täynnä sitä hyvää vesipitoista karkeaa lunta tuolta syvältä. Niin se on itse asiassa tästä otettu se lumi, että ei ole tarvinnut erikseen tehdä monttua. Ja huomenna on sitten se 6. päivä ja hiihtelen tosiaan tuosta tuon Fjelluja yli ja sinne Naukuaiville ja sinne. Katsellaanpa huomisia maisemia sitten huomenna. Mä palaan tässä pikkuhiljaa niitä viimeisiä iltapuuhia tekemään ja kaivamaan ne perinteiset makuupussit esille. Ja nauttii siitä ihanan pitkästä, hiljaisesta ja rauhallisesta yöstä. Mikä täällä on paras? Huomenta. Hyvää pääsiäistä. Pitkä perjantai aamupäivä on hiljainen. Ja tämmönen vähän pilvinen. Pilvipoutain. Ihan muutama lumihiutale on tullut taivaalta. Muutama aste ehkä plussaa. Yöllä oli muutama aste pakkasta. Vähän tuuleskeli illalla. Hiljasta on, ei näy kettä, ei kuulu mitään. Mutta hyvin lähtenyt rauhassa. Otin oikein viivellähön alileiniötyyliin. Ei nyt ihan niin hyvin, mutta 11 ehkä pääsin liikkeelle. Alkaa nuo puuttuvat tunturit jäädä nyt sitten taakse hiljalleen. Tuleehan tuossa yksi isohkokin vielä tunturialue, missä ei ole tuota puuta juuri. Hetken päästä ollaan taas tuolla tunturikoivualueella. Katsellaanpa siellä lisää. Pikku nuudelitauko. Aika arktiset olosuhteet, noin niinku kevät-talveen. Aikamoinen länsituuli, niin tämmönen ihan pieni painanne tässä purokurun latvassa, niin pakko pysähtyä syömään vähän, että jaksaa sitten taas tuossa. Muuttuu taas niin aukeaksi ja ollaan tuulen armoilla, että jaha, kiiruna. Kiiruna alkoi juttelee mulle tossa. Se ei varmaan kuulu videolle, mutta se on tossa jossakin ihan lähellä. No, mutta just tällä hetkellä näyttäisi, että kelikin ainakin hetkellisesti paranee. Ollut ihan pilvessä ja vähän sadellut luntakin. Niin katohan, kun alkoi aurinkokin paistaa. Ja pulmusiakin näin muuten tossa yhdessä vaiheessa taas. Joo, kiiruna tossa jossakin juttelee. Mä katsoin, jos se saisi kuvaa. Ne jää paistunturit taakse. Seuraavaa kertaa varten taas.
kivan näköinen tommonen pyöreä tunturi. Joku ei ole kelkalla sinne huipulle takaisin alas. Huhui. Nyt ollaan aika lähellä sitä jälkeä, mistä silloin toisena päivänä oikeastaan lähdettiin. Meinasin mennä leirin aika melkein samaan paikkaan, missä oli sen ensimmäisen yön. Ei varmaan enää kuin kilsa ehkä matkaa tai jotain. Tuulee, mutta aurinko alkoi kyllä kivasti paistelemaan. Ihan mukava pitkä perjantain iltapäivän sää. Se alkaisi kuudes vaelluspäivä olemaan sitten illassa taas. Se oli vähän semmonen työpäivä, mutta ihan kiva semmonen, että jos olisi ollut hyvä hiihtosää, niin hiihtokeli nimenomaan suksen kannalta, niin olisi ollut ihan mukavaa, mutta se oli kyllä vähän semmoista taistelua alusta loppuun asti. Mutta ei siinä mitään, se oli tän reissun pisin päivä, se oli liki 16,5 kilometriä ja käytännössä kahdella tauolla. Sen lounastauon jälkeen istahin kerran, että siellä pikkusen oli semmoista niinku tuulensuojaa, niin istahin siinä ja putsasin vähän noita suksia. Ja en syönyt mitään, niin siitä tulin sitten vielä muutaman kilometrin tänne. Joo, tästä sitten huomenna lähdetään, niin lasketaan, tuossa on Luomusjärvi, hän on tuossa ihan lähellä, että olisiko tästä kilometrin toista vähän matkaa, niin aamusta pääsee liikkeelle, niin se on todennäköisesti kuitenkin hyvä se sää, niin se on yksi hujaus, niin me ollaan siellä, ja sanoisin, että vanhasta muistista, niin tästä kun lähdetään, niin yhdellä tauolla 3 tuntia ollaan autolla, 11,5 kilsaa ehkä. 3 tuntiakin on vähän yläkanttiin. Että nyt on 70 kilsaa yhteensä tällä reissulla 6 päivässä hiihetty. Että vähän reilu 10 kilsaa päivä, että ei ole mitään massiivisia kyllä. Niin, mutta sehän onkin tärkeintä, että ei lähde tekemään kilometrejä, vaan niin kuin menee niiden maisemien ja sen hiihtokeli ja oman fiiliksen mukaan. Ja jättää aikaa ja nimenomaan voimia sitten tähän kaikkeen muuhun. Että tämäkin on yllättävän raskasta tämä leiriytyminen tänne maastoon ja tehdä kaikki tarvittava, että, niin kuin, että se homma on semmoista eikä pelkästään siedettävää, vaan menee ihan luksuksen puolelle niin kuin tässäkin. Että kaiken kun tekee hyvin ja miettii asiat etukäteen, niin tämmöinen maastomajoittuminen, varsinkin näkevät talvella, keskitalven hommat ja naparetket on eri asia, mutta näin kevät-talvella täällä Suomen Lapissa, niin kyllä tästä voi aika luksusta tehdä. Mä palaan syömään ja sen jälkeen saa pistää oikoseksi, kun meinaan hartia ollaan vähän jumissa täällä, niin syön ja köllöttelen ja alan nukkumaan. Hyvää yötä. No niin, 7. ja viimeinen päivä on menossa ja ollaan jo aika lähellä autoa. On tultu Luomusjärven yli ja sitten tätä uraa muutaman kilometrin. Pari kelkkailijaa ja sitten heihin liittyvä yksi hiihtäjä. Hiihtäjäkoiran kanssa nähtiin tuossa justiin hetki sitten, mutta muuten on ollut kyllä hiljasta tänäänkin. Kova vastatuuli ollut tässä tänään, että muuten ihan nätti sää, että nyt alkoi aurinkokin vähän reilummin paistamaan. Semmoista puolipilvistä. Näin, mäpä tästä hiihtelen autolle ja
lähden kotiin Ivaloon levähtelemään ja viettään tätä pääsiäistä vielä muutamaksi päiväksi. Niin oikein mukava, että viihdyit tällä matkalla, ja jos tykkäsit, niin pistä kanava tilaukseen. Katsotaan, joskus tulee aina uutta materiaalia. Moi!